Tervetuloa kuuntelemaan mielenkiintoista uutta tietoa Jumalan ihmeellisistä luomistöistä. Onko vedenpaisumusta tapahtunut? Onko tällä planeetalla tarpeeksi vettä? No kyllä totisesti on. Merissä sitä on 70% planeetan pinnasta peittää kilometrien paksuinen vesikerros. Ja tutkimukset ovat osoittaneet, että tätä vettä on vielä tuolla maankuoressa 10 kertaa enemmän kuin mitä sitä merissä on. Lisäksi, jos uskomme Raamattuun, uskomme Jeesuksen puheisiin, niin Jeesus itse vahvisti, että vedenpaisumus on totta. Tämä on tärkeä seikka huomata ja tajuta. Jeesus sanoo Matteus 24:37-38 näin, että niin kuin oli Nooan päivinä, niin on oleva myös ihmisen pojan tullessa. Ja hän jatkaa niinä päivinä ennen vedenpaisumusta ja niin edelleen. Eli jos uskomme vapahtajaan Jeesukseen ja uskomme hänen sanoihinsa Raamatussa, niin on selvää, että tästä näemme, että Jeesus myös tiesi, että vedenpaisumus on ollut. Vedenpaisumushan tuli, koska Jumala katsoi, että ihmisen ajatukset olivat kaiken aikaa ainoastaan pahat, ja hän päätti silloin pelastaa täysin langeneesta ihmiskunnasta Nooan perheineen. Tässä yhteydessä on mielenkiintoista todeta, että uusi geenitutkimus on osoittanut, että kaikki maailman ihmiset näyttäisi olevan 8 ihmisen jälkeläisiä, eli Nooan perheen jälkeläisiä, että ihmiskunta olisi todellakin mennyt tämmöisen pullonkaulan läpi, jolloin koko ihmiskunta on tuhoutunut ja olemme muutaman ihmisen jälkeläisiä. Tämäkin seikka todistaa vedenpaisumuksen puolesta. Miten vedenpaisumus alkoi? Raamatussa sanotaan, että suuret syvyyden lähteet purkautuivat. Siitä se lähti liikkeelle ja tarkoittaa tulivuoren purkauksia. Ja maapallolta voidaan todeta, että täällä on yli 50 000 toiminutta tulivuorta, valtavia laava-alueita, Dekkaplatoo, USA:ssa on isoja alueita, Siperiassa, jotka näkee, että on ollut valtavia tuliperäisiä katastrofeja, joista on tullut valtavia määriä vettä tuolta maan vaipan sisältä, jossa sitä on vieläkin huomattavia määriä. Tulivuoren purkaushan sylkäsee ikään kuin aina tuollaisen järvellisen kidevettä kerralla. Vedenpaisumuksen jäljet näkyvät esimerkiksi suuressa kanjonissa, missä voidaan havaita tämmöinen valtava toista kilometriä syvä rotko, joka paljastaa tämmöiset vedenpaisumuksen aiheuttamat kerrostumat. Siinä on eri geologiset aikakaudet darwinistien mukaan, mutta kun niitä tarkastelee, ne on niin kuin täytekakun kerrokset tulee päällekkäin, niihin on hautautunut tiettyjä ekologisia kokonaisuuksia ja aina tämmöisten kerrostumien välillä ei voida havaita mitään maanpinnan kulumista tai erosiota, niin siitä näkee, että se on kaikki nämä kerrostunut samassa tai toisiaan seuranneissa jättimäisissä katastrofeissa, koska jos ajatellaan, että vedenpaisumus on ollut, niin silloinhan me puhutaan tämmöisestä tsunamista, joka ei ollut 10 metrin korkuinen, eikä 20 metrin korkuinen, vaan ehkä kilometrin korkuinen. Ja mitä tämmöinen tsunami, tämmöinen hyökyaalto sitten jättäisi jälkeensä, niin se jättäisi jälkeensä kilometrien paksuisia kerroskivilajeja, joihin on hautautunut miljardeja fossiileja. Ja juuri tämähän on se todistusaineisto, mitä me löydämme. Grand Canyon on siitä hyvä esimerkki. Nyt tällaisia katastrofin tekemiä suuria kanjoneita on havaittavissa muuallakin. Esimerkiksi USA:ssa on tämä Channel Scablands Washington Stateissa, josta tiedetään, että se on valtavan jääkauden sulamisjärven tekemä kanjonisysteemi. Samoin pienemmässä koossa me nähtiin tämä Mount St. Helensin tulivuoren purkauksessa 30 vuotta sitten, jossa syntyi tämmöinen mini Grand Canyon, pienois Grand Canyoni, lähes 100 metriä kerroskivilajeen tullut kanjoni ihan muutamassa päivässä. Vedenpaisumus aiheutti jälkikatastrofeineen myös jääkauden. Jääkausi tuntuu olevan monille kristityille ongelma, koska puhutaan useista jääkausista satoja, kymmeniä tuhansia vuotta sitten, ja se jotenkin sekoittaa ihmisten ajatukset, mutta jääkauden syntyhän on aika ongelmallinen ja siitä on olemassa useita kymmeniä teorioita, että miten tämmöinen jääkausi olisi voinut syntyä, mutta kaikista parhaiten se syntyy tämmöisen vedenpaisumuksen yhteydessä tai vedenpaisumuksen jälkikatastrofien yhteydessä. Nimittäin kun suuret syvyyden lähteet purkautuivat, niin sieltä tuli sitä vettä valtavia määriä, joka on nykyään valtamerissä. Lisäksi sieltä tuli tämmöistä tuhkaa, joka muodosti tuonne 10 kilometrien korkeuteen semmoisen
mustan sateenvarjon, eli aiheutti hyvin kylmän ilman mantereiden päälle, ja samalla kun merivesi oli kuumaa, niin sieltä tuli semmoista jääsadetta, joka satoi jäänä alas sitten mantereiden päälle, synnyttäen hyvin nopeasti tämmöiset jääkauden parin 3 kilometrin vahvuiset jäämassat, jotka sitten sulivat pois. Jobin kirja ilmeisesti kertoo tästä vedenpaisumuksen jälkitilanteesta ja jälkikatastrofeista. Siellä kerrotaan, kuinka Israelissa satoi lunta, kuinka ihmiset asuivat luolissa, siitä tulevat nämä luolamiehet, siitä tulevat ehkä nämä neandertalilaiset, jotka kärsi auringonvalon puutteesta, D-vitamiinin puutteesta, kärsi riisitaudista ja oli hiukan eriskummallisia. Eli kaikki palat tuntuvat loksahtavan paikalleen. Ja Suomihan on tämmöinen jääkauden museo. Meillähän on hienot harjut ja tämmöiset supot, jotka on tällaisia harjun sisään jääneitä kivitalon kokoisia jäälohkareita, jotka on sitten sulanut ja aiheuttanut semmoisen jännittävän kuopan. Isäni kertoi nuorena miehenä ollessaan, hän oli eräällä hiekkakuopalla, ne olivat soraa kaivamassa, niin yhtäkkiä siellä törmättiin semmoiseen valtavan kivitalon kokoiseen jäälohkareeseen, joka ei ollut vielä sulanut. Valitettavasti sitä ei sen tarkemmin dokumentoitu, mutta se kertoi myös äskettäin olleesta jääkaudesta. Eli vedenpaisumus selittää myös jääkauden, joka ei ole mikään ongelma, vaan jääkausi on ollut yksi jääkausi, joka on raapinut meilläkin graniittiin selvät jäljet tästä. Sen voi jokainen nähdä. Kyseessä ei siis ole mikään ongelma, vaan vedenpaisumus on tapahtunut tosiasia. Vahvin todiste ovat nämä kilometrien paksuiset kerroskivilajit, joihin on hautautunut miljardeja fossiileja. Ne on niin laaja-alaisia. Esimerkiksi Kokonino Sandstone on satoja neliökilometriä. Siellä on myös satoja neliökilometriä hiekkakiveä, jossa on ollut kalafossiileita. Mikään muu tapahtuma ei synnyttäisi tämmöistä jälkeä. Myös hiilikerrostumat on syntynyt tällä tavalla. Siitä nähdään selvästi, että nämä hiilikaivoksen hiilisaumat niin sisältävät tämmöistä virtaavan veden kuljettamaa materiaalia, puun runkoja, kaarnan kappaleita, erilaisia lehtiä, jopa merieläviä, ja siinä on välissä sitten savia hiekkakerroksia, jotka erottavat näitä, että ei ne ole mitään paikallaan kasvaneita suomaisemia, jotka olisi muuttunut sitten hiilikaivoksiksi tai hiilikerrostumiksi, vaan ne ovat selvästi valtavan virtaavan veden tuomaa massaa, joka on sitten hautautunut. Ja voidaan arvioida, että hiilikaivosten hiili ja öljy- ja kaasukerrostumat niin vastaavat noin 100 vuoden nykyistä kasvua. Se riittää selittämään ne. Ja ennen vedenpaisumusta olosuhteet olivat sellaiset, että tämmöinen 100 vuoden kasvu niin kuin saatiin aikaiseksi, koska silloin oli näitä valtavia kelluvia metsiä, jotka sitten hautautuvat. Se voidaan nähdä näistä hiilikaivoksista siellä olevista puutyypeistä, että ne on tämän tyyppisiä ollut. Tästä on kirjoittanut muun muassa Joachim Scheven, saksalainen tutkija, paljonkin mielenkiintoisia artikkeleita ja kirjoja. Onko ihminen vain eläin vai onko ihminen Jumalan kuva? Mitä Raamattu sanoo ihmisestä? Luomiskertomuksessa todetaan, että ja Jumala loi ihmisen kuvaksensa. Jumalan kuvaksi hän hänet loi, mieheksi ja naiseksi hän loi heidät. Ihminen on selvästi luotu Jumalan kuvaksi. Me emme ole mitään eläimiä. Me poikkeamme eläinkunnasta valtavan merkittävällä tavalla. Ihminen on paljon muutakin kuin pelkkä biologinen monimutkainen koneisto, sillä Jumala tiesi, että ihminen tulee lankeamaan syntiin, että hän joutuisi lähettämään poikansa ihmisen poikana ihmisenä maailmaan. Tämä edellytti monia erityisominaisuuksia, jotka erottavat meidät eläimistä ja joista voidaan selvästi nähdä, että meidät on todella luotu Jumalan kuviksi. Meillä on mahdollisuus pystykävelyyn. Voimme seisoa pitkään, voimme seisoa asennossa, niin kuin armeijassa joskus seisotettiin 30 minuuttia. Tähän ei mikään apina pysty. Meillä on taittavat kädet. Tässä kädessä meillä on maailmankaikkeuden monimutkaisin biologinen instrumentti, 58 liikeakselia.
Meillä on puhetaito. Käytämme puhuessamme noin 100 lihasta. Puhetaidon oppimiseenkin menee noin vuosi aikaa. Meillä on viestintä kasvojen ilmeillä. Me pystymme kasvojen ilmeillä viestittämään erilaisia asioita. 50 kasvolihaksella, joita ihmisellä on, voidaan tuottaa 10 000 erilaista ilmettä. Kasvoilla viestiminen on tärkeää. Me käännymme usein Jumalan puoleen. Kirkasta meille kasvosi, ole meille armollinen. Käännä kasvosi meidän puoleemme, anna meille rauha. Rukoilemme, että Jumala ei kääntäisi kasvojaan meistä pois. Kasvoilla kommunikaatio on hyvin tärkeä. Silmillä kommunikaatio on hyvin tärkeä. Katsojakin näkee heti, että milloin mä en katso kameraa, vaan johonkin muualle, koska mulla on silmässä tämä valkea osa, niin siitä heti nähdään, mihin suuntaan katsotaan. Tälläkin on suurta merkitystä ja eläimillä ei ole tätä ominaisuutta. Meillä on pitkä lapsuus. Lapsuus kestää 15 vuotta. Itse asiassa aivot on aikuisen aivot vasta 24-vuotiaana, eli tätä pitkää lapsuutta tarvitaan kaikkien näiden liikunnallisten taitojen oppimiseen, puheen, liikunnan, motoristen taitojen oppimiseen. Minkä takia evoluutio olisi valinnut tällaisen pitkän lapsuuden, mitä hyötyä siitä olisi ollut viidakossa selviämiseen? Niinpä darwinistit ja evoluution kannattajat sanovat, että se on jonkinlainen erehdys tai virhe, että tuli näin pitkä lapsuus. Mutta ennen kaikkea meillä on hyvin monimutkaiset aivot. Jos tarkastellaan ensin pystykävelyä, niin ihminen ei ole siis mikään pystyyn nostettu simpanssi, jolla oli C-muotoinen selkäranka. Meillä on hienot ominaisuudet, jotka tekevät tämän pystykävelyn mahdolliseksi, muun muassa S-muotoinen selkäranka. Jos simpanssi yrittäisi tempasta niin kuin olympiatason painonnostaja 200 kiloa rautaa, niin sen selkä menisi heti poikki, mutta meilläpä se ei mene, koska siinä on tämmöiset siltakaaret. Tämä kahdella jalalla kävely edellyttää erityisrakenteista jalkaterää, nilkkaa, polvia, lantiota, selkärankaa, selkänikamia, lisäksi kaularangan siirtämistä apinan niskasta tänne kallon pohjaan, suoria kasvoja ja erityisrakenteista tasapainoelintä, joka on meillä erilainen kuin simpansseilla. Siis kyse ei ole mikään pikkujuttu, vaan erittäin monimutkainen rakenneyhdistelmä. Meillä on hämmästyttävät kädet. Näillä käsillä voi todellakin tehdä sekä hyvää että pahaa. Näillä voi soittaa Beethovenin kuutamosonaatin, näillä voi tehdä aivoleikkauksia. Pianisti saattaa muistaa 10 000 nuottia. Hän voi soittaa ulkomuistista ja nopeasti parikymmentä nuottia jopa sekunnissa ja laittaa niihin painotukset ja värit niin, että tunnemme, että tuo on taitava, asiansa osaava. Voidaan soittaa myös muita instrumentteja, viulua, harppua. Voidaan tehdä käsillä erittäin monimutkaisia leikkauksia. Newton aikanaan sanoi, että hän, joka havaitsi painovoiman, hän sanoi, että kerran hän katseli kättään ja katseli peukaloaan ja hän huomasi tämän peukalon liikuttaja 8 moottoria, sormen 6 moottoria. Silloin hän tajusi, että Jumala on olemassa pelkästään se, että hän katsoi peukaloaan. Tämmöistä robottikättä ei pysty tekemään, joka kykenisi samaan suoritukseen. Ihmisaivot ovat varsinainen ihme. Tuossa noin vuosi sitten Stanfordin yliopiston tutkijat, professori Steven Smithin tutkijaryhmä, julkaisi tärkeän artikkelin. He olivat keksineet uuden tavan kuvantaa ihmisen aivoja. He pystyivät purjehtimaan ihmisen aivoissa ikään kuin avaruusalusgalakseissa ja tarkastelemaan soluja ja kytkentöjä siellä. Ihmisaivoissahan on miljardeja soluja ja niiden välissä on satoja miljardeja, tuhansia miljardeja erilaisia kytkentöjä. Ja sitten siellä, aina kun solu kytketään toiseen eräänlaisella langalla, niin siinä kohdassa, missä se yhdistyy seuraavaan soluun, on tällainen synapsi, joka on osoittautunut eräänlaiseksi mikroprosessoriksi. Yhdessä synapsissa saattaa olla jopa 1000 nanokytkintä, muistivarastoja, tietojen käsittelylaitoksia. Eli yhdessä yhden ihmisen aivoissa on tällaisia mikroprosessoreita peräti 200 miljoonaa miljoonaa. Eli yhden ihmisen aivoissa on enemmän mikroprosessoreita kuin kaikissa maailman tietokoneissa, päätelaitteissa ja erilaisissa verkostoissa yhteensä.
tämä on osoitus siitä, että meidät on todella luotu Jumalan kuviksi, koska tällaisten aivojen kehittyminen darwinistisella mekanismilla niin asettaa melkoisia haasteita sille, että minkä takia kehittyvä ihminen jossakin savanilla niin olisi tarvinnut tällaisia aivoja, joilla tutkitaan maailmankaikkeuden saloja ja kvanttimekaniikan hienouksia ja valmistetaan tietokoneita ja kännyköitä ja pystytään tekemään ihmeellisiä tuotteita, musiikkikappaleita, soittamaan instrumentteja, tekemään olympiatason liikkeitä, tanssimaan jäällä, pelaamaan tennistä, pelaamaan jääkiekkoa. Ihmisen erityisominaisuudet ovat aivan omaa luokkaansa kaikissa näissä suorituksissa, aivosuorituksissa, erilaisissa kommunikaatiosuorituksissa. On äärimmäisen vaikea keksiä jonkinlainen evoluutiopolku, jos evoluutio on vain sitä, että opitaan houkuttelemaan kumppaneita tai löytämään ruokaa tai selviämään jossakin viidakossa tai savannilla, niin miksi olisi sattumanvaraisten mutaatioiden ja luonnonvalinnan kautta kehittynyt näin monimutkainen eliö kuin ihminen? Emme siis todellakaan ole mitään eläimiä, vaan meidät on ilmiselvästi luotu Jumalan kuviksi. Siitä ei ole pienintäkään epäilystä. Kiitos mielenkiinnostasi. Eikö ole jännittävää elää tietoisena siitä, että hyvä Jumala on kaiken tämän ihmeellisen luomakunnan takana? Kiitos sinulle ja tervetuloa kuuntelemaan lisää näitä ihmeellisiä Jumalan luomia asioita seuraavassa ohjelmassa.